Se on morjesta. Tällä kertaa me ollaankin taas Porschen kimpussa. Otin sen tuohon yöksi sulamaan. Tehdään siihen muutamia pikkuremontteja. Ja käydään läpi, mitä kaikkea muutoksia siinä on tuossa viime kesän jälkeen tehty. Mutta nyt ensimmäisenä tyrkätään tää tuohon pihalle. Täällä on vähän heikosti tilaa täällä tallin puolella, niin parempi tuossa ulkona touhuta. Eli ensimmäisenä ja akuutteimpana meillä on täällä sisuskumi tullut ulos kumis, ulkokumiksi ja ilma on karannut. Elikkä kipataan toi ja vaihdetaan tosta uusi renkula päälle. No niin, nyt päästään näkemään ensimmäinen tällainen päivityskohde, mikä on tuossa tehty. Eli tämä laippa, se oli ennen sellainen ihan tuommoinen millinen peltilaippa, mikä oli just hitsattu tähän akseliin kiinni. Niin sen mä nyt vaihdon tällaiseen, tein tällaisen 4 mm latasta uuden laipan ja hitsasin sen kunnolla tuohon kiinni. Tää nimittäin edellinen jo paukepäivillä alkoi nirskumaan ja narskumaan, niin nyt kun sen teki tällaisen paksumman, niin tää on nyt ainakin kestänyt. Toinen päivitys, minkä tuossa kesällä jo tehtiin, niin on tämä vipu tässä. Tää on käsijarru, eli siinä kohtaa kun pysähtyy kaupan parkkikselle, niin tässä saa käsijarrun päälle. Mä näytän, miten se toimii. Elikkä kun täältä painaa jarrupedaalia, niin toi vipu tulee alaspäin. Ja sit kun pedaali on pohjassa, niin tän pystyy kääntämään tästä pystyasentoon, jolloin se jää tohon kiinni. Siinä on pieni pykällys tuolla. Niin nyt kun tää on paikallaan, niin tän pystyy jättää kaupan pihalle, vaikka se on pikkasen ylämäkeen, niin se ei lähde valumaan itsekseen mihinkään. Sitten mulla olisi vielä tähän sähköihin vähän muokattavaa, eli mä lisään tällaisen, tosi tällä hetkellä ollut minkäännäköistä akkumittaria, mä en tiedä kuinka paljon siinä on virtaa, niin hommasin tällaisen pienen 12-24 volttisen akkumittarin, niin tää me laitetaan jonnekin tänne, ja sitten kun tuosta napista painaa, niin se näyttää kuinka paljon siellä on akkua jäljellä. Se ehkä helpottaa tuota pitempää reissua, jos lähtee ajamaan. Tää on ehkä hyvä siihen. Ja sitten toinen, minkä ajattelin tähän lisätä vielä, niin tuolla paukepäivilläkin kävi selväksi, että muksut saattaa säännöistä huolimatta laittaa isomman pykälän silmään ja lähtee karkuteille tällä. Ja kun tässä ei ole mitään sellaista sammutusnappia, millä sen saisi etänä sammutettua, niin hommasin tällaisen 12-volttisen on-off-kytkimen. Tämä on niin kuin rele, minkä saa tästä etänä päälle ja pois.
niin mä laitan tän tohon virta-avaimen perään. Eli siinä kohtaa, kun tosta vaikka on avainvirrat päällä ja tästä nappaa sen seis, niin traktori pysähtyy ja homma jatkuu vasta, kun saadaan kaukosäätimestä virrat takaisin päälle. No niin, eli nyt se virtamittari tuli tonne ja se lähtee päälle, kun lyödään avaimesta noin. Siellä on puolet akkuun jäljellä. Sitten tämän mustan laatikon sisällä, mikä on tämä periaatteessa niin kuin ajon esto, siellä löytyy tällainen rele, missä on pohjalla jännitetulo 12 volttia sekä sitten releen kolme napaa, eli commoni, normaali open ja normaali closed. Ja näistä kun me valitaan nyt toi NC, eli se mikä on normaalisti kiinni, eli se niin kuin johtaa tuosta commonista tuohon NC:hen. Ne on niin kuin yhdessä siinä kohtaa, kun lyödään virrat päälle. Ja se muuttuu ainoastaan siitä, kun painaa tuolta napista. Niin sit me ei tarvita joka ikinen kerta, kun me lähdetään tällä ajamaan, niin kaukosäädintä, vaan se kaukosäädin toimii ainoastaan sitten pysäyttimenä siihen kohtaan, kun tarvii. Jos laitettaisiin tuohon NO, niin joka ikinen kerta, kun lähtee ajamaan, niin tuossa pitää kuitata ajolupa. Sitten täällä pääsee huristelemaan. Mut mulla on noi avaimet omas taskussa suurimman osan aikaa, niin täällä ei silleen pääse luvattomat ajelemaan. No niin, nyt se on niinku tän virta-avaimen ja tän moottorin ohjaimen releen välissä. Niin tossa kun me laitetaan virrat päälle, se naksahtaa päälle. Ja sit kun me painetaan tosta, niin me saadaan ajonesto päälle. Noin. Nyt siitä ei tapahdu yhtään mitään, vaikka painaa kaasua ennen kuin noin, niin sit se lähtee taas ajamaan. No niin, nyt alkaa sulla taas traktori ajokunnossa. Mä laitan noista sähkötarvikkeista tuohon alapuolelle linkin näihin tarvikkeisiin, jos haluatte itselle samanlaisen. Ja laittakahan yläpeukkoa, jos tykkäsitte. Kiitos kun jaksoitte katsella. Se on ensi viikkoa. Morjens!